Juu, päivää taas. Tässä ollaan testailemassa nytten Katefon langatonta mikkiä. Mikäs toi oli? Star 200. Ja tuskallut ton Tuulen kanssa noilla mikeillä ja ostin sen Boy ja suuntamikinkin ja sillä testailin, mutta se ei otakaan kovinkaan kaukaa. Sillä aika nopeasti rupee. Että Median Modin oma mikki ottaa paremmalla äänitasolta ja kauempaa, mutta sitten jos on kovempaa tuulta, niin sitten tulee senkin kanssa tuulen kohinoita läpi. Ja sitten tähyilin noita netistä, katteli langattomien mikkien hintoja ja siellä sattukin yksi kameraliike myi tämmöistä Katefo käytettyä settiä 19 €. Toimituskulu tosin oli 8 €, mutta silti se jäi ihan naurettavan halvaksi. Kun katoin, niin sitä on myyty sitten tuolla kotimaisia sivuja ei oikeastaan ollut mitään, missä semmoista uutena myydään, mutta sitten oli jotain ulkolaisia sivuja, niin 179 € ja semmosia hintoja oli siitä setistä. Niin nyt mä oon sitä kotioloissa kokeillut ja nyt on ensimmäisen kerran maastossa. Ja sen verran mitä kotona kokeilin ihan sisällä, niin mitä oli kotona semmonen suorin osuus, missä sai näköyhteyden pysymään, niin aivan loistavasti toimii. Annoin niitten olla päällä aika pitkään, että akut ei ainakaan niinku ihan heti zippaa, että vaikuttaa. Ja ne oli niinku ulkoa päälle päin hyvin siistit, että en tiedä kuinka vähän käytetyt oli, mutta niin kuin todella siistit tein, niin se ei ollut minkäänlaista käytön jälkeen. Ainoa mikä pudotti sitten vähän hintaa, niin se ei ollut niitä karvatussujuttuja, niin kuin tuulevaimennuskarvoja, kun jostain katson, että alkuperäisessä paketissa on semmoset mukana, mutta niitähän saa sitten mistä vaan. Niitä on eri kokoisia tuhansia tuolla niin sanotuissa halpisnettimyynneissä. Niin täytyy sieltä katsoa sopivat. Ja tässähän oli sitten toi klipsimikki paidankaulukseen tän, jos ton rasian haluaa piilottaa, kun siinä on toi valo noin näkyvästi päällä, niin vähänkin hämärässä tai sisäolossa, niin se varmasti toi sininen valo siellä sitten loistaa. Niin sen kun pistää vyötärölle ton, ja se voi olla, että tuulessa siinä on semmonen vaahtomuovinen tuulensuoja, niin sen kanssa kokeillaan. Nyt on menossa tuonne Niemen kärkeen, missä toivottavasti vähän tuulee, niin voi kokeilla sitten. Tai kokeilen siellä sitten näitä tuuliominaisuuksia. Mutta nyt mä pistän kameran tähän jalustalle ja kokeilen vähän etäisyyttä. Miten tää kestää etäisyyttä. No niin, nyt lähdetään etäisyyttä testaamaan vähän. Mennään sen verran mitä näköyhteys säilyy ja katsotaan missä kohtaa puhe katkee. Toivottavasti ei tule paljon muuta lenkkeilijöitä, niin varmaan katsoo taas, että yksi kylähullu taas menee höpisee itseksi. Välillä sillä on metrin kokoinen rinkka selässä ja välillä se kulkee täällä itsekseen höpöttämällä. Ja ne varmaan pitää aivan kylähulluna täällä nämä paikalliset ulkoilijat, mutta olen jollekin saanut selitetty, että miksi. Ja joku on kattonut sitten aika huulipyöreen. Nytten tästä ei paljon. Nyt tuolta näkyy kamera jalusta vielä.
En tiedä kuuluuko ääni, ja jos ääni kuuluu, niin tämähän riittää nämä etäisyydet tonne eli vaellusreissuille aivan komeasti. Että se on ihan sillä tätä hankin, että tuolla pääsee sitten vähän kalastusvaellusreissuilla niin vavan kanssa liikkumaan. Voi jättää kameran vähän kauemmaksi, saa vähän yleiskuvaa, mutta pystyy kumminkin vähän jotain selostamaan sitten kamerallekin. Että ei se tietysti aina tarvii höpistä, mutta olisi kiva joskus jotain sanoa. Se testi oli siinä ja nyt lähdetään rantaan tuulitestiin. Jep, no niin, nyt ollaan täällä Niemessä ja toi lähetin yksikkö kauluksessa ja tuolta päin tuulee, mutta nyt käännet kun se on 4 metriä tuulta, että korvin kuultavissa on toi kohina ja suhina, mutta en tiedä miten ottaa sitten tähän, että ilman mitään, jos olisi pelkkä GoPro oma mikki, niin silloin todennäköisesti kohisis ja suhisis sillä, että ääni puuroutuisi, mutta nyt kokeillaan, sitten käännän naaman tuonne suoraan tuuleen päin ja kokeillaan mitä vaikuttaa, 1, 2, 3 ja sitten täytyy ruveta kaivaa repusta. Kaivelen ton klipsimikin eli kravattimikin, niin pistän sen tohon kiinni, niin katsotaan onko siinä parempi tuulenvaimennus kuin tässä itse lähetin yksikössä, että saapi siitä tietää sitten vähän tuolla reissussa miten varustautua. Että muuten tyytyväinen tähän settiin, mutta tosiaan ne karvaiset tuulenvaimentimet uupuu paketista ja varmaan mennyt siinä vähäisessä käytössä, katsottu, ettei ole hygienistä laittaa enää sitten mukaan seuraavalle asiakkaalle. Niin sillä jätetty varmaankin pois. Ja. Mutta ei se mitään nyt Noin, nyt on. Lähetin taskureunassa klipsillä kiinni ja nyt pistetään vielä toi paidan kaulukseen toi ravattimikki ja katsotaan. Nyt on tuuli selän takana. 1, 2, 3. Tuuli tuolla puolella. Ja nyt on tuuli ihan suoraan edestä. Vaikuttaakohan yhtään mitään, kuuluukohan tuulen ääni ja nyt on sitten tietysti tuulen suunta tuolla. Niin tässähän ne melkein sitten olikin tuulitestit ja jokainen katsoja ja kuuntelija saa lopputuloksen päätellä ihan itse sitten tästä, miltä nyt kuulostaa ja näyttää. Minä rupean pistämään kamoja kasaan ja lähden etsimään rouva ja koiran tuolta mustikkamettästä, jos ne siellä vielä on. Se on moro.